No niin, tervepä terve vaan kaikille. Se on Jarppe 79. Jees, taas testataan jotakin. Ja se on karkkia. Ja enpä oo ikään tämmöstä testannut, mutta lähdetään nyt testaamaan eka kertaa mun elämässä. Ja löysin kaupasta tämmösen kuin Läkerol More Salmiak No Sugar. Elikkä Läkerollia, salmiakki. Ja tämä on ihan tämän näköinen. Ja pitämättä puhetta lähdetään maistelemaan. Tällaisia. Olipas kirpakka maku. Joo, ei huono. Ihan jees. Mä annan tälle 3/5.